Mikko Lepistö, naiset aloitti kauden upealla vierasvoitolla. Mitä siitä jäi noin niin kuin valmentajalle mieleen siitä ottelusta? No joo, nyt kun on pari päivää asiaa sulateltu, niin hyvältä tietysti vaikuttaa. Paljon korjattavia juttuja, mitä itse asiassa just tuolla vähän katseltiin hommasta läpi. Kaikki ne ensin matsi aika hyvin kontrollissa, pallo pitkälti meillä, hyvillä alueilla sekä huonoilla alueilla. Hyvin hallitusta tilanteesta, erittäin kiva vierasvoitto. Siihen meidän on hyvä rakentaa lisää. Nyt on kotiavaus sitten sunnuntaina, se pelataan Ratinalla, Luonnon Nurmella. Miten paljon tämä uusi alusta nyt sitten vaikuttaa pelaamiseen? No vaikuttaa ihan varmasti, ja täytyy varmaan aika vähän katselemaan, että missä kunnossa kenttään käydä salaa kurkkaamassa aidanraosta. Joo, totta kai vaikuttaa, ja vaikuttaa totta kai niin kuin meille paljon, koska peli on kummallakin joukkueella aika pitkälti esiintyvillä jengeillä, niin sanotaan pallon kanssa tekemiseen pitkälti perustuvaa. Et varmasti se jotain tekee, mutta kyllä se tuo myös intoja lisää virtaa. On se hieno päästä Ratinaan pelaamaan. Ja varsinkin kun hallissa pelasitte tuon avausottelun, niin kyllähän jalkapallo nimenomaan se on ulkolaji. Joo, nyt sen taas muisti, kun pääsi haistelemaan ulkoilmaa pari viikkoa, palattiin halliin, niin kyllä se oli, sanotaan, että lähtökohtaisesti kamala ajatus, mutta hyvänä. Kausi on lähtenyt mukavasti käyntiin, mutta miten tästä eteenpäin? Millaisilla askeleilla Ilves-naiset etenevät tätä alkukesää tässä? Joo, jatketaan hyvää drivea tietysti, mikä on päällä, ja kehitellään omaa tekemistä ja ymmärretään, että ei ole vielä täydessä potentiaaliset, paljon asioita, mitä voidaan parantaa, ja se tietysti niin kuin tuo pilkettä valmentajan silmäkulmaa, että paljon vielä tehtävää. Kuinka paljon valmentaja joutuu vielä jokapäiväisessä harjoittelussa ikään kuin hieman ääntään korottaan, että saadaan asiat ymmärretyksi, vai joko siellä osataan valmentajaa lukea kuin avointa kirjaa? No joo, ei ehkä avointa kirjaa, mutta tämä on kyllä pakko antaa isot pisteet pelaajille. Montaa joukkuetta ja montaa pelaajaa saanut jo onneksi valmentaa, ja on näissä jotain ihmeellistä näissä pelaajissa. Et kyllä niin kuin se oma tahtotila, tekemisen halu ja totta kai sit myös taito on niin kuin niin kovalla tasolla, että ei tarvitse valmentaa liikaa korottaa, mutta olen myös varoittanut, että kyllä valmentajalla on se kerran kaudessa roskiksen heitto oikeus olemassa. Et pidetään sitä tässä ihan toivottavasti mahdollisimman pitkään. Joukkueessahan todellakin paljon taitoa. Siellä on niin naisten kuin tyttöjenkin maajoukkuepelaajia, kapteeneita sun muita, eli kertoo siitä, että ovat myös maajoukkueessa tärkeitä pelaajia. Se on ilmeisesti sinullekin valmentajana ikään kuin helpompaa, että siellä on pelaajia, jotka ymmärtävät myöskin sen oman vaikutuksensa joukkueelle. Totta kai joo. Ja se on hyvä kasvun paikka, nyt pääsee niin kuin johtamaan nämä samaiset pelaajat naisten liigajoukkuetta, koska totta kai paljon kokemus poistunut edelliskauden jälkeen, ja nyt on aika kasvaa uusin saappaisiin jokapäiväisessä tekemisessä. Et ottaa vanhempia pelaajia kontaktia, vanhemmat pelaajat ottaa nuorempia pelaajia ja niin edespäin. Et on iso asia ja auttaa meitä joka päivä tosi paljon. Ja sunnuntaina olisi tietysti toivomus, että Ratinassa olisi satoja katsojia katsomassa teidän kotiavausta. Joo, kyllä. Tuskin täytyy jokaista katsomosaa avata, mutta pääkatsomohan luonnollisesti tupaten täynnä ja aurinkokin paistaa taivaalta, niin toivotaan, että tulee erittäin hyvä tapahtuma. Näin toivotaan. Kiitoksia Mikko ja tsemppiä niin sunnuntainotteluun kuin myöskin koko loppukauteen. Kiitos paljon.